Kotipaskiassa tänään avataan ongelmia, kireyksiä, kiputiloja ranteen, kyynärvarren alueella. Ja lähdetään ihan liikkeelle siitä, että öljyä, käsivarsi molemmin puolin ja lähdet täältä läheltä sormia liikenteeseen. Peukalo kannattaa käyttää hyvin. Monesti on peukalon kautta paljon ongelmia. Niissä kohdin, missä tunnet, että sattuu, niin anna niihin vähän enemmän hankausaikaa. Ja voit palata niihin sitten uudemman kerran. Nostetaan painetta täältä koko aika ylöspäin. Tässä voisi käyttää myös tätä raudan kulmaa eri lailla. Eli raudan muotoilee tavallaan hyvin tämän käsivarren. Eli käsivarren avauksessa pystyt hyvinkin käyttämään rautaa sujuvasti kulmaa vasten ihvasi. Rupee kivasti lämmittämään kättä. Ja niissä kohdin, missä sä tunnet, että vähän sattuu, niin niissä kohdin on monesti sitä, että se faskia ei pääse liukumaan. Kudos on siellä kiinni. Ja niihin tulee voimakas lämpö, kun sä siinä hetken hakkaat. Sitten käännä käsi toisinpäin. Ja erityisesti jos sulla on peukaloalueella ongelmia, niin ota eristä tämä peukalo, että avaa tarkasti koko peukalo. Sitten ota täältä ihan kämmenen sisäpinnalta. Anna täysin tilaa tälle alueelle. Ja nostat paineella ylöspäin. Voit hyödyntää näinkin päin raudan muotoa. Ja avot. Käsi on petreä, ei tunne kireyttä.